Päivä. Terve. Ole hyvä. Haluaisin tilata pari pizzaa, löytyykö? Kyllä löytyy. Minä haluan hakina. Elikkä 2 omavalintaa. Ja. Yhteen tulisi kinkku, Kinkku. ananas, Ananasi. aurajuusto, Aleusta. katkarapu. Kakalapu. Ja. Toinen. Toinen samanlainen. Ypin hetken. King. Ainu jumaa. Ole hyvä. Anteeksi, siis mä en kuullut. Minä puhun tämä kaveri. Hän oli uutsi. Ei oitu täällä. Aha, just joo. Okei, niin Anteeksi. Ei mitään, niin mä olisin tilannut nää pizzat tehdä. Joo, tulee hakemaan. Tuleeko kuljetetut? Kuljetus, jos on mahdollista. Ole hyvä. Elikkä Valkamestarin polku. Vakamässäri polku. Mikä numero? 2D, 2 sitä. 50. 50. Joo. Onko tämä tulemaan ketjukuti tässä sitten oikealle? No tää on aika lähellä keskustaa. Ketjukuti tai sitä mitä tulee? Siis keskustassa se on niinku... En mä nyt osaa sitä... Minä tiedän ole ketjukuti tai mutta mitä ole. Tuleeko oikealle sitä? Siis mistä oikealle? Tulee yksi kolma liike. Tuleeko mä siellä oikealle? Siis kooma... Minä soita kunnolle minä ketjukuti tai soita minä kunnolle kolma lekittiä. Tuleeko mitä juomaan? Joo, 2,5 litran. Paljon litää japa. Jung, anu japa. Ole hyvä. Vielä jotain muuta? Ei muuta. Haluatko valiko chipuli? Joo, laita vaan. Molemmat pitää. Joo, molemmille pizzoille vaan. Haluatko tulinen kachitika? Löytyy minulla. Ole toteta tulinen. Otako tämä litsikissinä? Alo? Oleko siellä? Takako sinä minulle pilapuhelu? Pelkällä suomalainen. Pahachika! Oleko sinä läsisiti? Ei toimittakaa nyt noin pizza täällä ja jauhaa siellä niinku. Joo, anteeksi. Joskus pelkällä joku soittaa pilapuhelu. Sano minulle litsipuyuko. Minä takaisin tuottaa Suomessa. Antaa meillä velomaksia. Ole hyvä. Antako puhelinnumero. Jos talivi minä voit jotain. 040 040 531 531 14. Pelkällä suomalainen paska. Minä laitan kiinni puhelin pelkällä.